Tervehdys ihmiset. Kattokaa mitä täällä tapahtui yön aikana. Valkoista ainetta. Joka paikka täys. Ja lisää vaan tulee. Mä oon tiettäkö tässä jo kerännyt tosi monta kertaa manaamaan koronan alimpaan helvettiin ihan vaan sen takia, että mä en pääse Thaimaahan. Joo, mä oon matkalla huonekalukauppaan ostamaan sermiä, mutta ihan ensiksi menen kahville. Päivä ei lähde käyntiin ennen kuin on käynyt pienellä kävelyllä ja kahvilla. Ja tänään mä halusin sitten tulla puhumaan teille T-slurrista. Elikkä T-slurri tarkoittaa transu-sanaa. Ja se on semmoinen sana, johon liittyvää kaikkea sellaista negatiivisuutta mä en oo itse ikinä ymmärtänyt. Kun jos olette ikinä ollut missään tekemisissä transpiirien tai tiettyjen piirien tai transsukupuolisten ihmisten kanssa, niin ne tosi usein, siis ihan suoraan sanoen, repii perseensä siitä transusanasta. Ja jos nettikeskustelussa itse käytät sitä, niin aika varmasti hyvin nopeasti tulee joku tyyppi huomauttamaan, että ei saa käyttää sitä sanaa, koska se on jotenkin vihamielinen tai jotain tällaista. Et siis olen nähnyt semmosia esimerkiksi Facebook-ryhmiä, missä niin kun transusanan käyttö on ehdottomasti kielletty. Ja jos sitä käyttää, niin sitten saa jopa bännit. Ja sitä sanotaan, että niin kun se sana on niin kun transfoobinen ja se on transsukupuolisia kohtaan jotenkin vihamielinen ja tällaista. Ja mä en oo itse ikinä ymmärtänyt, että miksi. Ja mähän siis mun omassa blogissani vuosia käytin sitä sanaa siis ihan vaan uhallani. Ja koska niin kun mä halusin osoittaa valtaväestölle, että on olemassa sellaisia transsukupuolisia, jotka eivät revi persettään sen sanan käytöstä, vaan että se on vaan lempinimi. Siis siinä missä mikä tahansa muukin on lempinimi. Et se on siis sillain, miten mä oon sen itse aina kokenut. Ja mä siis sanon tän nyt semmosena ihmisenä, joka siis oli täysin vakuuttunut vuosikaudet siitä, että on transsukupuolinen ja myöskin niin kuin eli vastakkaisen sukupuolen yksilönä monta vuotta. Ja koko siinä aikana mä en koskaan ymmärtänyt sitä transusanaan liittyvää sitä hirveätä negatiivisuutta. Ja juuri siksi mä käytin sitä mun blogissa niin paljon, koska mä oon aina kokenut sen niin kuin lempinimenä. Ja mä siis tykkään lempinimistä. Mä tykkään niin kuin kielen sellaisesta niin kuin luovasta käytöstä. Tai kielen hauskasta käytöstä tai sitten semmosista niin kun leikkimielisistä kaikista hassuista ilmaisuista. Ja mä niin kun, ylipäätään tykkään viljellä sellaista niin kun värikästä kieltä. Ja mun mielestä tää transusana niin kun meni siihen kategoriaan kuin mikä tahansa muukaan lempinimi. Esimerkiksi mun mielestä on hirveän hauskaa, miten esimerkiksi homoista voidaan käyttää sellaisia sanoja kuin hintti, hinttari, hinttapuli, homppeli, hinuri, hinaaja, fägäri. Ja mulla on siis yksi homokaveri, ketä mä aina sanon fägötiksi tai fägäriksi. Ja vastaavasti sitten taas lesboja voidaan sanoa lepakoiksi ja biseksuaaleja bisseiksi. Ja mitä näitä nyt onkaan, siis näin vaan esimerkkinä, siis lempinimiähän on ihan hirveän paljon. Niin mun mielestä niin kuin transu oli lempinimi transsukupuoliselle. Ja mä en ole ikinä kokenut sitä niin kuin millään tapaa negatiivisena. Sen mä ymmärrän, että siihen sanaan liittyy semmoinen epäselvyys, että siis transusana voi tarkoittaa joko transsukupuolista tai transvestiittiä. Se voi tarkoittaa kumpaa tahansa näistä. Ja niin kuin, ainakin niin kuin mun aikaan monet transsukupuoliset oli huolestuneita siitä, että niin kuin valtaväestö sotkee transsukupuolisuuden ja transvestiittisuuden keskenään. Ja mä ymmärrän tämän huolen, koska ne on ihan oikeasti kaksi täysin eri asiaa. Jaa, täällä on nyt jotain remppamiehiä porailemassa. Joo, niin mitä tulee tähän transusanaan, niin mulle tulee tästä koko hysteriasta semmonen viba, että joku jossain on joskus päättänyt, että se on paha sana. Ja sitten sen jälkeen se on vaan levittänyt sen hysterian kaikkiin muihin. Et mä en näe mitään syytä, että miksi sitä sanaa ei saisi käyttää. Ja mä en todellakaan hyväksy sitä, että
joku tyyppi jossain joskus vaan nyt niin kuin tulee sanelemaan mulle, että mitä sanoja saa käyttää ja mitä ei. Kun siis totta kai siis mitä tulee tämmöisiin niin kuin loukkaavaksi koettuihin ilmaisuihin tai ylipäätään loukkaavuuteen elämässä, niin sehän on niin kuin erittäin subjektiivista. Niin ja täällä on kunnon remppa meneillä. No, ehkä mä saan kävellä tästä kuitenkin. Tää on revitty tietä auki. Niin, kun siis varmasti niin kuin kenen tahansa ihmisen elämässä on semmosia asioita, että mun mielestä joku on loukkaavaa, mutta jonkun toisen mielestä ei oo. Ja vastaavasti taas jonkun toisen mielestä joku on loukkaavaa, mutta mun mielestä ei oo. Ja tää pätee niin kuin kaiken näköisiin asioihin. Niin nyt sitten, että niin kuin pistetään tämmönen yleismaailmallinen, yhteiskunnallinen, jäätävä hysteria liittyen johonkin tommoseen yksittäiseen sanaan, niin mun mielestä tää on niin kuin kohtuutonta. Ja mä aion jatkossakin käyttää sitä transusanaa, että te ette tuu sanelemaan mulle, että mitä sanoja mä saan itse kokea loukkaavina tai en saa kokea. Ja toi on se syy, miksi mä itse käytin sitä mun blogissa. Koska mä en niin kuin itse transuna kokenut sitä loukkaavana, joten mä sitten otin sen sanan haltuun. Mikä tässä tilanteessa on sitten ihan erityisen hölmöä, on se, että ainakin mun aikaan sitten transsukupuoliset kyllä käytti itsestään kaikkia niin kuin ihan yleisestikin semmosia lempinimiä. Ja esimerkiksi oli semmosia lempinimiä kuin Ransu, eli yhtäkkiä Ransu on ok, mutta Transu ei. Ja sitten Trane, Tranu, Transsi. Tämmösiä niin kuin lempinimiä on sitten käytetty, mutta sitten jostain syystä se Transu oli niin kuin ehdottoman ei saa. Niin hohoi. Joo, ja en tiedä, pitäisikö sitten mun ruveta käyttämään detransitioituneista ihmisistä sanaa detransu, tai ainakin itsestäni sanon, että olen detransu. Koska siis detransitioituneille ei oo mitään vakiintunutta termiä olemassa. Et detransseista aina välillä puhutaan. Mä kanssa aina välillä lyhennän detrans, koska mä en jaksa kirjoittaa transsukupuolinen tai jaksa sanoa joka kerta transsukupuolinen. Se on niin pitkä sana. Just sen takia on niin kiva sanoa transu. Koska se on semmoinen hauska sana. Siis mun mielestä se on niinku liikkimielinen sana. Samalla tavalla kuin joku homppeli tai hinttapuli. Nehän on just hauskoja sanoja. Mutta joo, tämmöinen lyhyt mielipide tähän päivään. Täällä vaan sataa nyt lunta koko enemmän. No onneksi täällä ei ole sentään 20 astetta pakkasta, kun siellä missä mä aiemmin asuin, niin siellä oli niinku monta kuukautta putkeen. Kaikki tiet niin kuin ihan luistin ratana. Täällä todennäköisesti sulaa äkkiä pois. Toivotaan kanssa, että korona kohta loppuu, että mä pääsen Thaimaahan. Mulla on itse asiassa yksi vuoden 2021 tavoitteista on se, että mä säästän nyt niin paljon rahaa, että heti kun korona loppuu, niin mä pääsen saman tien Thaimaahan tai Havajille. Nää on siis kaksi sellaista paikkaa, mihin mä oon todella ihastunut elämässäni. Jos siis on uusia katsojia, niin mä oon siis ennen koronaa olen ollut toi backpackeri ja oon kiertänyt maapallon ympäri ja aion kiertää vielä uudestaankin montakin kertaa. Ja mulla kaatuu ihan seinät päälle nyt täällä Suomessa. Mä haluun pois. Mä haluun jonnekin takas backpackkäämään maailmalle. Mutta joo, jatkan matkaa kahville. Hyvää päivän jatkoa kaikille.